Mä opettelin ihan silti peilistä. FA on peille täytyy. Aika ikinä. Mennäänkö se hyvä? Takkaa haittaa. No, sit tulee vastaan, jos teidän Tavi on. Eihän mun sitten. Niin Tosma. Aha. Se nähdään sitä. Ai, paskana Jakob. Ei. Nyt ollaan Andy ja Mielolla. No! Oi, Proper. Tunnu missään. Chua! Kannattais opetella breikkaa heito! Sivuille yksi. Niin. Pitää nekin breikata. Jaakko breikkaa nekin. Se breikkaa backdoorin heito. Jee. Se 45 astetta. Se breikkaa muutit selkään. No, Tosma vaan tappaa, ei tarvitse breikata. Mä otan vaan kettää. Tiedät. Ei se. Hoi! Pum, pum. Hytty. No, Diamond! Ei! You cannot do shit! Why is Jyrke so quiet? Noin! No ei tuntunut missään. Ei tunnu missään. Puolalaispaari lähti. Tuosta. Eikä tunnu. Ja tuosta, noin. It's a dead meat. Eihän saa mitään damagea tuolla snakeen. Nyt on kokeilla 4 erässä ja sitten. Tuohan nelonen. Poltti. Tuosta. Hyvä yritys oli. Ääs reippaa sen. Ei tasa. Eikö? Noin! Käytä niitä taikaa. Oi, kyllä. Poriin kannattaa otella komboja. Tuosta. Oi. Hoi! Nyt. Kyllä, oi! Ja mitä hätä? Sieltä! You know this shit? Countereita saa niin maan perkeleesti. Ei tätä yhtään. Koko ajan tulee. Hyvä! Yes! Miksei Turussa breikata heittoja, koska Andy ei saa edes heiteltyä. Ei ihan jokaista heittoa tarvitse. Hyvä. Joku sehän on etupin tässä. Noin. Kyllä! Kikisääs. Noin! Hyvä! Uurilla sai, kun se kakkonen oli niin kauan. Helmi vastaan. Ja kulma! Hyvä! Heimo! Pori luottaa Tuuriin! Porissa we play with skills. Play with luck. Jospa se FM2 ei tänään yltäisi. Jospa se lento voittaisi kaiken. Ei. Hei. Mä en nyt puhunut omista matseista yhtään mitään. Mä puhuin sun matseista. Konterei vaan sisään niin perkeleesti. Just näin. Ei näe mitään. Tänään näköjään tämmönen päivä. Upota niitä. Joo, kokeillaan henkiin. Tuosta, noin. Kyllä, cheese sector has opened. Ei ollut mitään cheeseä. Kyllä, countereita vaan sisään, niin mä oon perkeleesti. Noin. Hui. Hyvä. Hyvä. Noin. Kyllä. Olipa hyvä. Meko, ei. Pampu. Easy. Oi. Ei tunnu missään. Tästä nousta. Easy as making a pie, oi. Tää taukoja. Pidä passi. Semmonen minuutti. Kietintä tauko.
Se on helppoa kun se liikkuu. Ei koutsata! You cannot do anything, Tokma. Entomon pro-neuvot. Training 2-0. Muista kanssa liikkumissa. Missä on Jaakon mobiili? Missä on Jaakon mobiili? Siinä ekassa vasta snakea. Oi! Mikä paska. Naisyritys. Oli ihan vitulla. Kyllä. Tuolta. Se sataa. Toi! Mitään, että... Kaa! Ei mitään haittaa. Kompot peilataan. Mitään kun otetaan uutta komboista. Noin, kyllä. Hyvä. Noin! Lukumies. Kyllä. Se oli yksi erä, et sä tarvitsi kaksi. Niin Se oli yksi erä, josta lähti momentti. Ei voi tehdä mitään sulla. Etit vaan paikka. Noi, heittoja ei rikota. Pum, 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 pum. Oi! Noin, se on siinä. Ei, kyllä. Kaunista. Kaunis. No missä? Noin. Näistä saa ei Se on ihan frustrationi enää. Sit vaan murhaat. Noin. Droppaa. Seinälle. Hyvä. Pum, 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 pum. Kyllä! Kannatti Ei tekata. Ei tekata. Vittu. Let's dance, baby. Hyvä. Onninen setu. Go through. Hyvä! Oi! Aina. Oi! Pum, pum. Tekro. Select. Joo, Hyvä. Mä muistin, että sieltä tuli high. No! Just näitä. Hyvä, just noin. Säästä vaihtaa. Brianikin nauraa sulle. Oi, hienoa. Ei. Hyvä. Kyllä. Riskillä heitti 20. No missä? Noin. Fantasy. Hyvä. Antti, pälä. Hyvä.
Aivan liikaa. Oi Hyvä! hyvä! Tää mietin. Ei paasata. Osua. Joo hyvä! Just Se näin. oli maltilla. Nice. Hieno! Ei sieltä napsi, mitä mä teen. Hyvä. Oi! Oi, nyt arvattiin oikein. Trytty. Tai se Nyt tiedettiin. yksi erä vaan. Ei Poria vasta arvata, kun se tiedetään. Oi, mikä luku? Katsi on Pum, väärin. pum, pum. Tui. Pum, pum, pum. Miksi Pori on niin hiljaa? What is this? Nice. Tähtä. Kyllä! Pam! Sehän se siellä Ei! Trytty. oli samaa heittoa. Yhdestä heitosta paettu täällä. Nice, hyvä. Ei komboja. Ja mitä hätä? Oi, ei näe piittä, voi vittu. Hyviä riskejä. Oi, Huono hyvä, se tuuri. ei tiedä tuota. Se kuulostaa. Kannatti kokeilla tässä. Oi! Sieltä napsi. Pum, pum, pum. Noin, hieno. No missä? Säkin tää kompot. Ei komboi. Hui! Paitsi Rainola. Litmanen! Oi! Se on ihan paniikissa. Sieltä haettiin jotain 12 Omaa tyyliä vaan, jotka voittaa tän niitä. Ne menee läpi. No mitä hätä? Mutta Oi, hieno. Siistä vaan. Mitään hienoa. Kokeile jotain cheesia vai kerran vuodessa toimii. Hieno! Hyvä. oi! Oi! Ei vaan. Tum, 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 tum. Yes, kyllä. Se säkitti asioita. Jos säkittää, sä voit taas... Tutu. Yes. Hyvä. Ei millään tuli kyllä. Kyllä, ei. Kai! Hyvä! Hiljaa. Miksi Turku on näin hiljaa?